Morjesta kaikille, se on Mäkkyrillä ja tänään mä tein teille pienen speedpirtke tutorialin tai ninjapirtke tai fastpirtke, miksi sitä halukaan kuitenkin kutsua. Mut joo, mä tein teille tämmösen yksinkertaisen tutorialin ja laittakaa kommentteja, jos tää auttoi teitä. Ja vaikka osasittekin jo, niin sanokaa, jos tää oli yhtään hyödyllinen. Ja jos haluatte lisää jonkinlaisia tutorialia, niin ehdottakaa niitä. Mut joo, eiköhän mennä vaan videon pariin. No niin, ensimmäinen osa on se, että mihin sä aimaat, eli mihin sä katot tässä blogissa. Jos mä nyt ajattelen, että tässä on tämmönen villablog, mihin sun pitää katsoa. Niin sillä ei oikeastaan ole niin paljon väliä. Kuhan et ihan tohon ylälaitaan laita. Se on vähän hitaampaa. Plus se ei laita tohon ihan alalaitaan, koska silloin sä voit tippua helpommin kannalta. Kannattaa laittaa... Mun suositelma on ehkä vähän keskikohan alapuolelle, mutta itse mä pidän sitä suunnilleen tossa keskikohdalla. Sillä ei ole niin väliä. Sitten toinen osa on, että milloin sä painat shiftiä. Eli, tai milloin sä ajoitat. Niin, milloin sä painat shiftiä periaatteessa. Eli, kun sä... Se periaatteessa menee, sä ajoitat sille, että sä oot shiftissä. Sä laitat blogiin, sit sä meet pois shiftistä, meet pois shiftistä, meet tämän blogin päähän, meet takas shiftiin, laitat blogiin. Ja mä nyt laitan tän luultavasti hidastuksella vähän tämmöstä. Eli aina eka shifti, blokki, pois shiftistä, shifti, blokki, pois shiftistä, shifti, blokki. Sitä vaan niin kun tekee paljon, niin sen kyllä stoppi. Sitten vielä on klikkausmetodi. Tähän mä tiedän niin kuin kolme tapaa, miten voi klikata tässä. Se, mitä mä käytän, niin on ehkä helpoin opetella. On se, että sä vaan pidät pohjassa. Sä vaan pidät sun right-klikkiä pohjassa. Ja se on ihan riittävä. Tulee paljon tarpeen paljon näitä blokkeja. Mutta se on näistä hitaan näistä taktiikoista. Siinä on kaikista hitaan rytmiä ja silleen. Sitten toinen, mitä mä tiedän, on se, että sä vaan spämmit. Sä vaan niin spämmit sun right-clickkejä niin kauan kuin pystyt ja sitten lähettäkin tätä. Mut sitä mä en itse oikeastaan osaa, koska se on niin erilainen se ajoitus. Kyllä mä nyt vähän osaan, mutta se ei oo kuitenkaan. Mut semmonen, jos te haluatte oikeasti nopein tämmösen, mikä kannattaa opetella eikä siihen tarvitse paljon clickspeedia, on se, että te timingaatte. Eli aina kun te tuut blogin reunalle, niin te klikkaatte kerran. Se on kaikista nopein näistä, jos on vaan niin osaa masteroida. Mäkin osaan tätä aika paljon, mutta en silti tykkää käyttää tätä, koska en osaa sitä vielä ihan niin hyvin. Ja tähän loppuun mä vielä haluan antaa pari tippiä niille, jotka aloittelee. Eli jos sä aloitat speedpitkeämistä, niin kannattaa aloittaa tekemään se näin päin, eli suoraan taaksepäin. Koska tää on paljon hitaampi tää rytmi. Ja se on sen takia helpompi opetella. Mäkin aloitin silleen ja sitten pikkuhiljaa siirryin tähän nopeampaan tapaan, eli menee tälleen sivuttaan. Sitten toinen on, että sit kun te opettelette tätä, niin jos ette pysty tekemään pitkiä matkoja niin kuin yhteen, niin tehkää silleen, että menette vetkää aikaa. Sitten pidätte tauon, ja sitten jatkatte. Ja sitten taas pidätte tauon, ja jatkatte. Silleen teidän rytmi ei mene niin paljon sekaisin, että voit tasoittaa sen rytmin taas. Jos tää auttoi teitä, niin laittakaa kommenttia, tykätkää ja silleen. Ja jos te haluatte lisää jonkinlaisia tutoriaaleja, niin kertokaa mulle minkälaisia. Mä saatan tehdä esim. Jotain, miten voit ottaa Bedwars tai jotain vastaavia, mutta... Joo, tää oli tämmönen lyhyt tutoriaali. Kiitos kun katsoitte ja se on sitten vaan moi. Loppu muun valka. Se meni itseasiassa aika hyvin. YKK4V6C8. 13 blokkia. Joo.